Saattaisiko me jatkossa selvittää asiat ilman, että menee henkilökohtaisuuksiin? Eiköhän. Tai kyllä mä ainakin pystyn siihen, mutta susta mä en ole niin varma. Sä haluat varmaan vielä pitää Nellan sun luona. No musta se olisi paras vaihtoehto. Mutta ehkä meidän pitää kysyä Nellakin mielipidettä. Kyllä me kolmistaan saadaan tää ratkaistua. Tässä on nämä pyyhkeet. Voisit sä hakea muuten mulle vielä hammasharjan? Mulla ei muuta kuin nämä koulukalat. No kato tuolta kylppäristä. Siellä on kaikki, mitä sä tarvit peseytymiseen. Okei, sit sä voit mennä. Mut miksi sä et halua asua sun isän kanssa? Mä sanoin jo, me ollaan riidoissa. Joo, mut miksi te ootte riidoissa? Koska se ja äiti on tyhmiä. No vanhemmat yleensä on. Munkin iskä pakotti mut töihin tänne sen upean vaimon firmaan. Onks Aki sun isä? Se on kiva. Se tarjosi 1 päivä mulle ja sen verran jätskit. No kyllä se osaa olla tosi mukava. Mut sit väliin se on ihan hirveä diktaattori. Just niin kuin mun isä. Vaikka mun on varmaan vielä pahempi. No vaihdetaan sit vaikka faijoja. Ethän sä muuten kerro kellekään, että mä asun täällä. Mä en edes muista nähneeni ketään Nellaa täällä. Nella on varmaan kotimatkalla. Mä kyllä sanoin, että sä vois tulla kouluun suoraan mun luo. No joo. No mutta jos ei sitä kohta kuulu, niin käydään katsomassa. Luulisit ainakin, että sä heittää repun eka himaan. Otat sä kahvia? Joo. Jiri. On Nellalta. Ja tää Severiltä. Tämä on karkuilmoitus. Me ollaan kyllästytty teidän riitelyyn ja päätettiin häipyä. Lähdin Vaasaan. Tulen takaisin, kun ette ole enää niin pässejä. Älkää yrittäkö jäljittää mua. Asun muualla siihen asti, kunnes te sovitte. Tee Nella. Mä otan lohta ja perunamussia, juomaksi limu ja suklaakakku jälkkäriksi. Okei, siinäkö kaikki? Pistän mun iskälaskuun. Mietin vielä kannattaako. Jirihän tajuu heti, että sä asut täällä. Hyvä kun sanoit. Mulla ei vaan yhtään rahaa mukana. Käsittämätöntä. Ei maailmassa pärjää ilman rahaa. Mulla oli sun ikäisenä jo sijoitustili. No mitä mä nyt teen? No ehkä tilanne on niin paha. Talo tarjoaa. Tän kerran. Kiitti, sä oot tosi reilu. Mun puolesta sun päivä on pulkassa. Tää meni lopulta ihan hyvin. Nella, mitä sä täällä teet? Mä tulin vaikka iskään. Sun isäs on mun tietääkseni vapaalla. No voihan sitä nyt yksin eli mullekin tulla. Mitäs te nyt oikein salaatte? Miten sä lapskulta oot saanut täältä huoneen? Tietääkö sun isästästä? Mua ei tässä tarvita. Mun työpäivä on päättynyt jo, eikä tämä asia kuulu mulle yhtään. Sä et mene mihinkään. Sä majoitit tänne alaikäisen salaa. Tämä oli mun eka työpäivä. Vähän armoa. Luulisit, että hälytyskellot alkaa soimaan, kun ton ikäinen kakara tulee pyytää huonetta. Ja sä tiesit varsin hyvin tehnees väärin, koska sä yritit kätkeä varauskirjan muuta. Sä itse päästit Nellan karkuun, että se pääsi lukittautua tonne huoneeseen. Enhän mä pysy noin vikkelän tytön perässä. Lopettakaa! Pääsee, että me nyt tiedetään, mistä Nella on. Miten me saadaan se houkuteltua pois tuolta? No meistä kummallekaan se ainakaan avaa ovea. Tuskin Helenallekaan. Alissa. Nella. Alissa tässä. Avaa ovi, niin jutellaan. Oot se yksin? Joo, totta kai.
Nyt lähdet kotiin. Ja heti! Mä en kuuntele teidän riitelyä enää ikinä. Mä lähden mihinkään. Aika päättäväinen Mimmi teille. Nella! Ulos sieltä! Ei hemmetti! Hoida tuo ovi auki. Sä irti! Turha luulo! Onneksi oli yleisava, ettei tarvinnut murtaa sitä ovea. Tajuatko sä yhtään, kuinka huolissaan me oltiin? Tajutko sä, että mä haluan tulla kotiin? Sä oot alaikäinen, sä et voi asua täällä yksin. Kiitos sulle avusta. Nyt me rauhoitutaan. Mennään kotiin ja puhutaan asiat selviksi. Moi kiinnosta. Nyt riittää! Päästä irti!